Tästä Angliasta tuli tosiaan tehty siis semmonen ihan lyhyt 40 sekunnin starttauspätkä, missä kävi ihan huvikseni kokeilemassa, että lähtisikö tämä Anglia käynti. Ja tosiaan kun tänne kakkoskanavalle nyt tulee laitettu aika paljon näitä videoita, niin sekin video oli kuvattu jo aikaisemmin keväällä, eli se ei ollut ihan tuore video. Ja nyt en ole tosiaan Angliaan sen jälkeen koskenut. Tämä on tosiaan mun sedän auto, tämmönen oikein iloisen. Onko tämä nyt vihreä vai sininen? Kai tämä on niin kuin jonkinlainen vihreä. Anglia, eli hän osti tänne jos varmaan 5, 6, 7 vuotta sitten ja se on siitä asti vaan ollut täällä katoksessa ja ajattelin silloin, että joskus se lähtisi käyntiin, laitoin vähän starttikaasua ja vaihdoin akkua ja pyörittelin vähän, mutta eihän sitten, ei se sitten hyrähtänytkään. Tällainen peli siis kyseessä, Anglia lukee konepellissä. Tästä tuli niin paljon kyselyä, niin ajattelin, että voisin nyt lyhyen pätkän kuvata tästä vielä. Ja tota Moottorina täällä on moottori. En osaa tästä sanoa enempää, pahoittelut, täällä on aika huono valaistus. Mutta tosiaan, joku pikku, pikku moottori siellä on ja tota, kyllä se niinku pyörii ja näin öljyt on kunnossa. Mutta ei se silloin tosiaan startannut, olisiko siellä vähän polttoaine puolesta tai jotain, jotain häikkää. tällä on ihan hauska, hauska peli, ehkä tää joskus tulisi kunnostettua, koska tämähän on siis ihan ajettu tänne tosta jonkin matkan päästä. Eli ei ole sen puolesta mitään ongelmaa ja tämähän on maalattukin ennen kuin tää on tänne tuotu ja kaiken näköistä. Eli tällainen on sisusta Angliassa. Eikö se ole aika päheen näköinen vehje? Ja tota, täällä on tämmöiset kallistuvat. Eli pääsee sitten kyytiin tänne. Tällainen vekoti. Ihan hyvä silloin, että ei ole homeessa tai mitään. Ja tosiaan vähän niin kuin tisoitu ennen kuin ostettu tämä auto. Eli on vähän maalailtu ja kaiken näköistä. Sedan tuttu tän tosiaan hänelle myi ilmeisesti ihan huokeeseen hintaan, mutta tätä auto on jäänyt tänne vaan seisomaan ja tota, ehkä täyskys tulee kunnostettua jarrupolin on aivan tunnoton, eli jarrujahan tässä ei tällä hetkellä oikeastaan ole ja tota, varmaan siellä on joku linja poikki ja tosiaan auto ei lähde käyntiin ja semmoista, eli vähän hommaa olisi, mutta en tiedä, varmaan se joskus tulee sitten laitettua konekseen. 43 000 on mittarissa, en tiedä montako kertaa on pyörähtänyt ympäri, mutta tämmönen peli kuitenkin on kyseessä. Eli tämä on sellainen ihan järkevä aihe, eli tästä saisi kyllä vielä ihan hyvä, hyvän kuin jossain välissä vaan ja ehtis rakentamaan, koska tämä on tosiaan ollut täällä katoksessa nyt sen ajan, kun se on täällä meillä ollut, niin tuota ei ole ainakaan päässyt ruostumaan tai mitään ja varmasti tässä on sellainen pomminvarma tekniikka, että tämänkin kyllä käyntiin saisi, mutta hommaahan siinä voi vähän olla. En tiedä, ehkä joku päivä tulee Anglia kunnostettua tai laitettu edes käyntiin. Semmonen muuten, piti tähän videolle vielä mainita, että aika hauska Anglia käynnistysvideo, niin oli laitettu aika paljon maanteiden kuninkaan Teuvon tota, sanotuksia, eli Levi Leavingsin kappale, missä lauletaan, että Anglia katolleen kääntyy. Se oli aika huvittava lukea kommentteja, kun siinä oli paljon, paljon niitä kommentoitu. Jos tää joskus tämä Anglia toimii, niin täytyy toivoa, että ei sen tämän katolleen käänny, mutta kyllä unelma olisi, että tämä joskus toimisi, mutta on vähän niin paljon projekteja, että annetaan tämä nyt ainakin toistaiseksi olla täällä katoksessa ja viettää eläkepäiviä. Kyllä se ehkä kenties joku päivä toimii.